Sunnuntaipäivän lounas, lihapulakastiketta ja uusia perunoita. Mihin mennään? Mennään tommoselle Banaanijärvelle vettä. Banaanijärvelle? Joo. Rauhun pyytti. No kiva. Toisaan. Mutta mehän oltiin. Jäätävä hauki kiinni. Mä menen vähän tälle puolelle. Irtoa kohta. Otat kiinni ja heität rannalle. Ei tätä niskata uskalla ottaa, kun se... Kunnolla silmästä kiinni ja paiskaat rannalle. Vaikka onko se uiste siinä niin lähellä? Saapa nähdä, mitenhän tuo aikoo ottaa.
Melekosta taiteilua. Mä en väsy ikinä. Miten alas tuo? Ei se saa tuota haukia ylös. Ne 20 kiloon. Hei, se on sormensa, kun se kerran potkasi. Joo, ota joku kuva vielä tästä. 3,8. Mä vaikka niin. Pistän kumpikin. Lähtee. Hyvin lähtee. Kato vaan niitä äikäitä. Siinä on 2-4 kiloa hauki. No, ennen mennä. Tää sinun kalalla kai vähän potkia. Menkää syömään harriin. Lappa kuvaa sinne. No. No se lähtee sitten. Sinne sukelsi. Molemmilla rautu. Meinaa olla pikkusen näläkä. Nyt se näläkä lähtee. Ja mitäpä muuta se ruoka voisi olla kuin rautua. Paras mahdollinen. Hyviä ruokakaloja. Vissiin omenasta on kypsynyt. Onkohan tuo omenapuu? Ei se ole. Siihen kolmanneksi. Täällä on joku rimaantunen välli. Näillä lähtee näläkä. 3 pakettia, niin aivan varmaan lähtee. Eräkoki uunissa on tällä hetkellä rautua tulossa. Eli folio on kääritty 3 kappaletta rautuja. Ja sitten lisäksi olisi tarkoitus keittää tuossa jonkunlaista nestettä ja sitten nauttia sitä nestettä vaikka kaakaon tai jonkun muun tämmöisen teen tai kahvin tyyppisen aineen kanssa. Eli nyt on aamupala maanantai-aamuna 3 aikaa. Nämäkö saa syötyä, niin sitten nukkumaan.
Aivan täydellistä. Huhhuh, onpa hyvä. Se on vielä kaksi avaamatonta pakettia. Mm.